Ja moikka vaan kaikki, täällä taas Joona. Ja kuten huomaatte varmaan videon otsikosta, jälleen kerran meikäläinen on kirjoittamassa uutta kirjaa. Tällä kertaa katseet suunnataan Japaniin, sillä Tsune VD jännittävän Japanin jäljillä julkaistaan jälleen kerran tänä vuonna joskus syksyllä, todennäköisesti syyskuun aikana, tarkempi päivä tulee selvenemään jossain kohtaa. Oikeasti mä oon niin innoissani, että mä pääsen tällä kertaa kirjoittamaan Japanista jännittäviä juttuja. Elikkä tää kirja tulee jälleen jatkamaan sitä samanlaista teemaa kuin niissä kolmessa edellisessä kirjassa, elikkä siellä käsitellään hyvin kiehtovia juttuja Japaniin liittyen, esimerkiksi muinaista Japania, miten ihmiset ylipäätään alun perin Japanin saarelle on päätyneet, miten siellä on se kiehtova kulttuuri lähtenyt rakentumaan, minkälaista nykyään Japanissa on, minkälainen se viihteen ihme maailma on, minkälaista luontoa sieltä löytyy. Kaikki, mikä sua on mahdollisesti Japanista kiinnostanut, tulee löytymään tästä kirjasta. Ja vielä enemmänkin. Mutta välttämättä mä en tiedä, mistä kaikesta sä haluaisit tietää Japanin suhteen, ja sen vuoksi mä tarvitsen jälleen teidän apuanne. Eli jälleen kerran tähän kuvissa olevaan sähköpostiin mulle pystyy joko yksin tai luokan kanssa lähettää kysymyksen liittyen Japaniin, ihan mitä tahansa, mikä Japanista sua voisi kiinnostaa. Muista myös liittää sähköpostiin sun yhteistietosi sekä ikäsi. Ihan kaikki lapsesta vaariin pystyy esittämään kysymyksiä, joten rohkeasti vaan. Lisäksi just nyt mä oon Instagram Storiesiin laittanut postauksen, jossa myöskin mä otan kysymyksiä vastaan. Eli ihan mitä tahansa, mitä sulla tulee mieleen Japanista, mitä sä haluat kysyä siihen liittyen. Ja lisäksi kaikkien kysymysten kesken arvotaan palkinto, joka tulee olemaan japaniteemainen lahja, minkä mä tuun erikseen sulle lähettämään. Siellä on muun muassa kirjanimaroituna ja ehkä jotain japanilaisia herkkuja ja muuta, mitä kaikkea hauskaa mä keksinkään. Osittain tämän kirjan takia mä halusin viime vuonna päästä käymään Japanissa, jotta mä saan lisää kerrytettyjä kokemuksia ja siellä saatan inspiroitua erilaisista asioista, joten se oli todellakin hyödyllinen reissu. Mä oon selvästi ollut tosi innossaan tästä kirjasta, koska mä oon nyt jo yli puolessa välissä sen kirjan kirjoittamisen suhteen ja yritän saada tässä keväällä sen aikaiseksi ja syksyllä se löytyy sitten kaikista kaupoista ja äänikirjapalveluista, joten toivottavasti te odotatte tämän kirjan julkaisua ihan yhtä paljon kuin minäkin ja haluatte sitten lukea sen ensimmäisten joukossa ja ylipäätään kiitoksia jälleen kerran siitä, että ne kolme edellistä kirjaa on maistuneet. Se aina lämmittää mieltä, kun ihmiset saattaa Meet & Greetissä tulla kirjaan pyytämään nimmaria tai ihan vaan lähettävät viestin, että Joona, mä luin sen kirjan, se oli ihan älyttömän kiehtovaa muuta. Kiitoksia teille kaikille. Toivottavasti myös tämä Japani-kirja on sellainen, mikä teitä mahdollisesti kiinnostaa. Vaikka sä et tietäisi tällä hetkellä yhtään mitään Japanista, ehkä tämä voisi olla sun ensimmäinen kosketus siihen kiehtovaan maahan. Joka tapauksessa meikäläinen lähtee tästä jatkamaan kirjoittamista. Tämä on jälleen kerran aika iso työurakka, mutta tästä tulee varmasti hyvä kirja. Mä tunnen sen jo nyt. Mutta kertokaa kommenteissa, kuinka moni teistä aikoo heti ensimmäistä joukossa hommata kirjan, ootatteko innollaan sitä, ja myöskin ennakkotilaus jossain kohtaan tulee mahdolliseksi, mä sitten siitä lähempänä ilmoitan. Tulee ihan hiki, kun mä niin innossa. Mut joo, palataan seuraavassa videossa, nähdään siellä. Moi moi!